Terve! Minä olen SDPn Uudenmaan piirin VT-toimittaja Pekka Tuuri ja haluan näyttää teille, kuinka helppoa SDPn presidenttiehdokkaasta äänestäminen nyt nettivaalissa oikein on. Ja aloitetaan ihan suoraan tästä, että minä kuulkaas laitan tuolta tuommoiset sekuntikellon päälle, että varmasti uskotte, kuinka helppoa ja nopeaa tämä on. Tänne kerrotaan sdp.fi. Sitten olemme puolueen kotisivuilla. Täällä on kaikkia hienoja asioita, mutta mennään tästä äänestyspresidenttiehdokkaasta. Osoitehan on sdp.fi kautta fi äänestyspresidenttiehdokkaasta, jos haluaa tuon kautta, niin siitäkin se löytyy. Täällä on sitten puoluejohdon terveiset tähän vaaliin liittyen. Tästä pääsee tutustumaan ehdokkaisiin. Eli Maarit Feldt-Ranta äänestysnumerolla 2, Tuula Haata äänestysnumerolla 3, Sirpa Paatero äänestysnumerolla 4. Ja lisäksi löytyy tallenne presidenttiehdokas paneelista 3. elokuuta. Ja tästä me painamme äänestysohjeet. Täällä lukee kaikki tähän vaaliin, mitä ikinä tarvitsettekin. Ja tässä on myöskin, että jos ette äänestä sähköisessä vaalissa, niin kotiin tulee sitten automaattisesti tuo postiäänestysmateriaali. Ja me nyt juuri opettelemme tätä sähköistä äänestystä. Täältä pääset kirjoittamaan äänestyksen tästä linkistä. Noin. Sitten otamme lompakosta SDP-jäsenkortin ja kirjoitamme tänne 2. Salasana jokainen tietää itse. Täältä myös sit pankkitunnuksella voi kirjoittua, ja jos ei tiedä salasanaa, niin tästä pääsee sen nollaamaan, kun laittaa jäsennumeron tuohon. Mä menen nyt tällä tavalla. Täällä on SDP-jäsenvaali presidenttiehdokkaan valitsemiseksi. Siirrytään äänestämään. Täällä on meidän 3 upeaa ehdokasta, ja täällä on äänestysnappulat jokaisen ehdokkaan perässä. Ja sitten se valitaan, ja minä peitän nytten tämän, ja valitsen sitten täältä, ketä äänestän. Ja sitten painetaan siirry eteenpäin. Tässä lukee sitten, että olet antamassa äänesi ehdokkaalle, ja sen pystyy tuosta sitten vielä tarkistamaan, kelle se ääni on mennyt. Ja sitten täältä painetaan vahvista äänesi. Ja olemme saaneet äänestettyä, äänesi tallennettiin, kiitos. 2 minuuttia 5 sekuntia ja tein kyllä aika hitaastikin vielä. Joten kiitos teille kaikille ja muistakaa äänestää SDPn presidenttiehdokkaasta.